jotkut teistä ehkä tiennyt tätä. Mun vastasääri on Jyväskylästä. Joo, Jyväskylästä. Miten on? Mä haluun tulla tälle vitustalkelle vähän lisää Jyväskylää! Yo Chelsea! The show was up! Helsinki, miten tää menee, hä? Kunnakaan voi kiinnostukin tätä vittu porapastia, se tootte tää. Nyt kun me droppataan tää biisi, niin silloin te vittu meette. Jesus fucking Christ! Yeah!